Kiitos. Vau, onpas täällä paljon porukkaa, mikä on kerrassaan mahtavaa. Yrityskulttuuri on sitä, mitä tapahtuu, kun kukaan ei ole katsomassa. Näin totesi William Wolfram ja totesi itse asiassa tosi hyvin. Miksi me kotipizzassa ollaan sit niin vakuuttuneita siitä, että yrityskulttuuri vie vastuullisuutta eteenpäin? On yksinkertainen se asia, että tämä maailma menee koko ajan kompleksisemmaksi ja vähän ikävämmäksi. Ja yrityskulttuuri on sellainen asia, johon ihmiset nojaa yhtiössä hyvinä ja vaikeina asioina. Vastuullisuus meidän mielestä koskee myös yhä enenevässä määrin ihmistä itseään. Se, miten ilmastonmuutos ja maailman muuttuvat poliittiset tilanteet vaikuttaa, niin ne vaikuttaa juuri ihmisiin. Aikaisemmin me puhuttiin tosi paljon siitä, että ympäristövastuusta ja miten se koskettaa luontoa ja luonnonvaroja. Mutta nyt ihmisoikeudet ja sosiaalinen vastuu toimii ikään kuin sellaisena linssinä, jonka kautta me katsotaan tätä vastuullisuutta kokonaisuutena. No vastuullisuus on myös elämys. Se on elämys sen takia, että tämmöinen ihmisläheisyys näkyy yhtiöissä kasvusmäärin työnantajamielikuvana, se näkyy työn hyvinvointina ja sitten se näkyy myös työntekijäpitona. Ja mä luulen, että esimerkiksi rekrytointiin on todella tärkeää, että yhtiössä on vastuulliset elementit, koska se vastuullisuus myös varmistaa sen, että parhaat talentit tulee taloon, jossa on merkitys. Ja nyt kun me katsotaan tulevaisuuden vähän vaikeaa ja kompleksista maailmaa, kun puhutaan digitalisaatiosta ja robotiikasta, kuinka ne disruptoi sen perinteisen meiningin siitä ympäriltä, niin just tämä ihmis ja se, että on tulossa inhimillinen vallankumous. Se inhimillinen vallankumous tarkoittaa sitä, että kun nämä perinteiset normaalit suorittavat työt häipyy, niin jäljelle jää siihen johtamiseen empatia, luovuus ja rohkeus. Ja sen tulevaisuuden yritysjohtajien pitää ymmärtää tämä muutos, missä me ollaan. Ja pitää pystyä myötäelämään tässä maailmassa hyvin voimakkaasti. Sitten yritykset ja toimitusjohtajat ottaa kantaa entistä enemmän asioihin. Aktivistit tulee johtoryhmiin. Mä muistan hyvin, kun me oltiin listautumassa pörssiin reilut 4 vuotta sitten ja meillä on vahva purpo, se parantaa maailmaa pizza kerralla. Meidän olemassaolon tarkoitus. Kierrettiin Euroopassa roadshowlla, yritettiin myydä osaketta sijoittajille. Ja se oli vähän semmoinen love or hate -tyyppinen juttu. Mä muistan, mua haastettiin monestikin siitä, että eikö osakeyhtiölain mukaan yhtiön tärkein tehtävä tuottaa osakkeenomistajalle voittoa. Ja kun mä olin kertomassa siellä, että mä haluan parantaa maailmaa pizza kerralla, eli vakuuttunut siitä, että jos ihmisillä on merkityksellinen työ, niin luvut kyllä seuraa. Ja sanoin myös osalle sijoittajista, että jos olet pelkästään sitä mieltä, että käyttökate on yhtiön tärkein driveri, ei ole ehkä sun aika sijoittaa meidän yhtiöön. No, pitää valita puolensa. Pitää olla hyvien puolella ja mä oon useasti todennut myös, että tämä vastuullisuus ei ole semmoinen päämäärä, vaan tämmöisen matka. Ja sen matkan aikana tapahtuu sitten niitä konkreettisia tekoja, joita sitten mitataan ja joista kerrotaan. No me ollaan tultu aika pitkä matka, hei. Silloin kun mä tulin toimitusjohtajaksi, niin meidän ravintolat näytti hyvin epämääräisiltä. Ne oli aika suttusia ja surullisia. Ja teistä varmaan aika moni muistaa myös sen ajan, kun
poliisi järjesti tämmöisen harmaan talouden vastustamista liittyvän kampanjan, jossa sanottiin, että ilmiantakaa kaikkialle 6 euron pizzat. Aikaan me myytiin 5,80 sisälsi vielä juoman. No, siitä kun mentiin eteenpäin, niin meille syntyi iso missio. Ja mä oon sitä mieltä, että yhtiöiden pitää löytää se olemassaolon merkitys. Meillä oli 3 kysymystä tuossa tilanteessa, kun meidän pitää löytää se läpimurto siihen, että millä tavalla me jäsennellään tämä vastuullisuus. Me kysyttiin 3 kysymystä, mitä teidän yritys tekee, miten se sen tekee. Mutta se 3. kysymys on kaikista tärkein, miksi teidän yhtiö tekee sitä, mitä se tekee. Ja me lähdemme siis parantamaan maailmaa pizza kerrallaan, joka johti siis siihen, että se ohjaa kaikkea tuotekehityksestä, hankintaan, miten me kohdellaan yrittäjäyhteisöä, miten me viestitään ja markkinoidaan. No monestihan tämä näyttää siltä, että tämä on pelkästään markkinointia, mutta vastuullisuus ennen kaikkea tarkoittaa sisäistä muutosta. Sitä, että ihmiset sisäistävät sen tekojen merkityksen, sen vastuullisuuden DNA:n siinä yhtiössä. Ne ovat myös niitä tekoja, joissa sitten se vastuullisuus todella punnitaan. Me mietittiin tiimissä tosi paljon, kun meillä on tonnikala, on suomalaisten kuluttajien rakastama täytepizzassa. Me ymmärretään, että Atlantin valtamerellä tietyt lajikkeet on ylikalastetussa tilassa, samoin läntisellä Tyynellä merellä ja Intian valtamerellä. Me ollaan tilanteessa, jos meidän pitää päättää, että luovutaanko me tonnikalasta kokonaan, vai voidaanko me tehdä asialle jotain. Me löydetään Marine Stewardship Council -sertifioima kestävän kalastuksen tonnikala. Me ollaan maailman ensimmäinen ravintolaketju maailmassa, jolla on kestävän kalastuksen sertifioimat tuotteet. Mutta ostojohtaja Anssi tulee paikalle sanoo, että tämä maksaa 5% enemmän kuin normaali tonnikala. Se vastuullisuus mitataan myös yhtiöissä silloin, kun tulee taloudelliset arvot käsittelyyn. Mutta silloin, kun on se vahva tahto viedä näitä asioita eteenpäin, kommunikoida ne, muuttaa ne hintoihin paremmiksi katteiksi, se on mahdollista. Tekoja, joita ilman me oltaisiin voitu olla. Me oltaisiin ihan hyvin voitu olla meidän nykyisissä raaka-aineissa, mutta me haluttiin puhdistaa meidän ruokalista. Ja kun me jotain sanotaan, me yleensä otetaan Helsingin Sanomien etusivu siihen käyttöön. Me sanottiin ei kiitos näille kaikille lisäaineille, mitä tässä on. Siihen meni 3 vuotta aikaa puhdistaa se ruokalista. Meillä on enää 36 lisäaineet käytössä, mitkä ovat sallittuja, ja niitä oli pitkälti 100. Tarkoittaa silloin, kun se vastuullisuus elää yhtiöissä, silloin alkaa tapahtumaan asioita. Ne on tekoja teknologian kautta. Me uskotaan, että me pystytään hävikistä vähentämään 75%. Meille sattuu virheitä joka päivä. Tehdään vääriä pizzoja, me vähän poltetaan niitä. Niistä tulee rumia, mutta ne on herkullisia. Me halutaan päästä niistä eroon. Me uskotaan, että me pystytään Rescue Clubin applikaation kautta niistä pääsemään eroon 75%. No vastuullisuus motivoi meidän yrittäjiä ja henkilökuntaa ja parantaa sitä kautta asiakasuskollisuutta ja brändiuskollisuutta. Nyt täytyy muistaa, että se vastuullisuus ei ole semmoinen niin kuin lyhyen tähtäimen kampanja, vaan se on pitkäaikaista strategista tekemistä, jolle ihan heti ei löydy sitä varsinaista return on investment-tyyppistä vaikutusta. Et PK-yrityksessäkin pitää olla malttia, että sitä rakennetaan pitkäjänteisesti. Yrityskulttuuri lähtee myös toimitusjohtaja, se lähtee minusta, se lähtee hallituksesta ja se lähtee johtoryhmästä. Me ollaan luotu tosi matala hierarkia, missä me keskustellaan todella avoimesti kaikista vaikeistakin asioista. Silloin mä muistan, kun me listauduttiin pörssiin,
Meitä alkoi jännittää se, mitä me saadaan kertoa ja mitä me ei saada kertoa. Ja täytyy myöntää, että mäkin olen sosiaalisesti aika aktiivinen, niin meidän lakimieskin oli vähän hermostunut siinä kohdassa. Mutta me päätettiin järjestää sitten management roasti joka kvartaali, missä koko henkilökunta yrittäjät pääsi roustaamaan johtoryhmää ja toimitusjohtajaa ennen kuin analyytikot ja taloustoimittajat saivat omaa vuoroa. Milleniaaleille ja Z-sukupolvelle yrityskulttuuri on todella tärkeää ja se, miten se näkyy, me ollaan nuorille monille ensimmäinen työpaikka. Ja meidän vastuu on myös siitä, että nuoret saavat hyvät eväät siitä työelämään ja muuhun elämään, jotta he ensimmäinen entry-level työpaikka on mieluisa ja hyvin johdettu. Siitä meillä kertoo nopeasti Juha Timberg Tampereelta. Mä oon Juho Timberg, 28-vuotias. Aloitin kotipizzayrittäjänä 5 vuotta sitten täällä Tesomalla. Ja tällä hetkellä meillä on sitten yrityksellä 4 kotipizzaravintolaa. Kaikki on Tampereella. Meitä on tällä hetkellä töissä noin 50 henkilöä. Pääosa on nuoria, joten hyvin energistä porukkaa. Meillä on menoa ja meininkiä täällä. Sitten on myös kokeneempaa henkilökuntaa, mutta suurin osa on nuori. Työnantajana mä haluan olla johdonmukainen, reilu, avoin, hyvä sydäminen, lämminhenkinen, inspiroiva, kannustava ja tarpeen vaatiessa sitten tiukka. Se on kuitenkin minä, kuka on vastuussa siitä, että se yritys on hyvä paikka kaikille työskennellä ja se on vakavarainen se yritys ja sieltä on joka kuukausi jokaiselle varaa maksaa palkka ja toivottavasti jää vähän jotain ylimääräistäkin. Jos se on hyvin johdettua, hyvin ammattimaista organisoitua toimintaa, ihmiset viihtyy siellä, niiden on hyvä olla. 9,9 kertaa 10 se varmasti näkyy myös asiakkaalle. Todennäköisemmin se tyytyväinen asiakas tulee käymään useammin ja on valmis käyttää jopa vähän enemmän rahaa. Ainut tapa varmistaa, että henkilökunnalla on hyvä olla, on kuunnella niitä. Olla aidosti kiinnostunut, mitä niille kuuluu. Pitää huoli, että semmoisia tilanteita henkilökunnalle rakennetaan, että niillä on mahdollisuus kertoa ne niiden oikeat mielipiteet. Siitä tietää, että olet tehnyt oikeita asioita päivällä, kun illalla menet sänkyyn ja voit olla tyytyväinen siihen sun tekemään työhön. Tiedät, et ole jättänyt mitään tekemättä. Oot tehnyt kaikkes kulloinkin vallitsevassa tilanteessa ja tiedät, että oot sitä kautta valmis aina seuraavaan päivään. Työnantajan mielikuvaa rakennetaan kaikkialla. Vastuullisuusviesti kuuluu ihan jokaiselle yhtiössä ja yrittäjissä. Kenenkään ei lauantai-iltapäivänä tule todettua kotona näin, että ai että nyt tekee mieli muuten vastuullista pizzaa. Mutta kaikki palaa sen jälkeen takaisin, koska vastuullisuus luo lojaliteettia. Vastuullista on tullut myös meille ihan konkreettinen KPI jo toiminnan seurattavana. Me katsotaan brändiattribuuttina vastuullista, kuinka se kehittyy ja sitä seurataan. Me ollaan 4 vuotta perättäen Suomen vastuullisin ravintolaketju ja me seurataan koko ajan myös, miten meidän kokonaiskehitys Sustainable Brand Indexissä kehittyy. Yrittäjät on meille kaikki kaikessa ja se, mikä meillä on kaikista tärkein NPS siitä, että suosittelevatko kotipizzayrittäjät yrittäjyyttä toiselle, on kehittynyt valtavan paljon. Vastuullisuus on myös tuonut ylpeyden meidän yrittäjiin. Ja he ovat löytäneet niin kuin uudelleen merkityksen työlleen. He ovat rakastuneet uudelleen tähän storiin. Välillä oli vähän arvokompassissa meiltä kateissa. Niille sijoittajille, jotka ei lähteneet meidän kelkkaan silloin 4 vuotta sitten, kun mä sanoin, että merkityksellinen työ tuo tulosta, niin mä olin oikeassa. Ne oli väärässä. Näillä asioilla on suora relaatio myyntiin, koska vastuullisesti johdetut yhtiöt tekevät myös pääsääntöisesti kannattavampaa bisnestä. Lopuksi 3 takeawayta. Vastuullisuus ennen kaikkea tekoja. Yrityskulttuuri rakentaa brändiä. Vastuullisuus ei heti kasvata myyntiä, mutta vahvistaa sitä brändiä ja luo lojaliteettia ja myynnin pysyvyyttä. Mun nimi oli Tommi Tervanen, mulla on hyvä blogi pizzakai.fi. Lukekaa sieltä lisää. Kiitokset.